Mulla on tänään vapaa päivä ja tänään mulla on tarkoitus leikkiä taas kotihengätärtä. Viimeksi tää mun leikki päätyi siihen, että mä löysin itteni Seinäjoen keskussairaalasta. Niin katsotaan kuinka nyt käy. Siis mä olen nyt leiponut sämpylöitä, kun mä ajattelin, että mä rupean nyt säästämään siinä. Ja mä löysin netistä tosi hyvän ohjeen, mistä tulee kuohkeita sämpylöitä. Mutta ongelmana oli se, että mä oon aina käyttänyt sitä normaalia hiivaa. Siis sitä, mitä löytyy, tai mitä ei ikänä löydä kaupasta, se mikä on siellä kylmäjutussa. Mutta nyt mä koitin sitten kuivahiivaa. Ja mä oon joskus kerran aikaisemmin koittanut kuivahiivaa ja siitähän oli niinku lopputulos se, että se oli varmaan vähän liian kuumaa se vesi tai jotain, en mä tiedä, mutta se meni ihan puoleensa koko homma. Niin nyt mulla on niinku oikeastaan aika hyvä tilanne, että mä laitoin sitä kuivahiivaa, ehkä liikaa, en tiedä. Ja sitten mä oon nyt kohotellut ihan hulluna näitä. Ja nyt mä oon päässyt siihen kohtaan, että mulla on tässä sämpylöitä. Nämä on kaurasämpylöitä. Ja ne nyt kans vielä paisuu tossa 10 minuuttia. Sen jälkeen mä tuppaan ne uuniin. Ja sitten mä rupean herkuttelemaan. Ja sitten mä tiedän, että mä oon illalla ihan pallo, kun mä oon vetänyt niitä. Koska mikään ei ole parempaa kuin lämmin sämpylä ja siihen päälle voita. Se on ihan törkeen hyvää. Mutta toivotaan nyt, että mä pysyn tolpillani tämän mun hetken, kun mä yritän olla tämmönen pullantuoksunen isoäiti. No, sämpylän tuoksunen isoäiti. Sämpylän tuoksunen 50. No mä edes oon yrittänyt. Sitten mä vielä olin niin reipas aamusta, että mä oon ostanut joskus tällaisen Kärcherin mattopesurin, niin sitten mä sillä hurrutin menemään olkkarin maton, koska eläköön pikkukoirat, niin niillä aina välillä lirahtelee. Niin ja mä eilen illalla sitten möyrin siinä matolla, kun mulla oli selkä kipeä. Ja sitten musta tuntui, että mä koko yön haisin. Sitten mä saatoin pyöriä just siinä, mihin Maikki oli vetänyt lirut. Niin nyt on kaikki pesty ja hinkattu ja kohta syödään sämpylä.